Mä aloitin pelaa Minecraftia noin 10 vuotta sitten. Ekoja kertoi ehkä silloin, kun mä olin ammattikoulussa. Kaveriporukassa. Ja mitä sä oot Samuel tykännyt olla kaverilleen tässä Minecraft-projektissa harjoittelija? On se ollut aika erilaista, mitä perus 16-vuotias tekee ehkä kesätyöksi. Tässä piti olla luova ja tässä sai itse tavallaan päättää aika paljon enemmän, mitä normaalisti kesätöissä. Mitä jos toisette koululaisina päässyt tekemään tällaista koulua? Olisihan se ollut hienoa, jos koulussa saisi pelata videopelejä ja suunnitella juttuja. Niin upeaa olisi ollut. Kyllä mä olisin ollut ehdottomasti mukana. Olisi varmasti tullut vähän enemmän tämä talotekniikka-ala tutuksi siinä vaiheessa. Joo, ei sitä varmasti ala- ja yläasteella tullut talojen energia-asiot mietittyä. Jos olisi tämmöinen ollut, niin ne olisi jäänyt sitten jotain ainakin mieleen sieltä. Mä aloitin pelaa Minecraftia noin 10 vuotta sitten. Ekoja kertoi ehkä silloin, kun mä olin ammattikoulussa. Kaveriporukassa. Ja mitä sä oot Samuel tykännyt olla kaverilleen tässä Minecraft-projektissa harjoittelija? On se ollut aika erilaista, mitä perus 16-vuotias tekee ehkä kesätyöksi. Tässä piti olla luova ja tässä sai itse tavallaan päättää aika paljon enemmän, mitä normaalisti kesätöissä. Mitä jos toisette koululaisina päässyt tekemään tällaista koulua? Olisihan se ollut hienoa, jos koulussa saisi pelata videopelejä ja suunnitella juttuja. Niin upeaa olisi ollut. Kyllä mä olisin ollut ehdottomasti mukana. Olisi varmasti tullut vähän enemmän tämä talotekniikka-ala tutuksi siinä vaiheessa. Joo, ei sitä varmasti ala- ja yläasteella tullut talojen energia-asiot mietittyä. Jos olisi tämmöinen ollut, niin ne olisi jäänyt sitten jotain ainakin mieleen sieltä.